Maa. Mikroobien planeetta. Mikroobit kykenevät elämään siellä, missä ihminen ei voi elää. Mikroobien määrä on valtava ja niitä esiintyy kaikkialla. Mikroobit ovat monipuolisia, toisistaan poikkeavia eliöitä ja niillä on erinomainen lisääntymiskyky. Valtaosa mikrobeista voi lisääntyä hyvinkin nopeasti, kun olosuhteet on suotuisia. Jos me ajatellaan esimerkiksi bakteeripesäkkeitä tai noita hiivasienipesäkkeitä, niitä voi syntyä jopa 1-2 päivän aikana. Vastaavasti taas homesienet on hieman hitaampia, niitä syntyy noin 3-4 päivän aikana semmoisia ihan silminnähtäviä pesäkkeitä. Sitten kun se homepesäke sinne muodostuu, siinä on miljoonia itiöitä, jotka voi sitten vapautuessaan lähteä muodostamaan uusia pesäkkeitä. Mikroobeista toiset ovat ihmisen terveydelle haitallisia. Bakteerit, virukset ja hiivat ja homeet ovat mikroobeja. Maaperä on useiden mikroobien elin- ja säilymisympäristö. Täysin kuivassa ympäristössä mikään mikroobi ei kasva, mutta ne kykenevät säilymään elinkykyisinä. Homeen mikrobikasvusto vaatii kehittyäkseen kosteutta, sopivan lämpötilan sekä orgaanista ainetta. Maaperän kosteus on jatkuvana rasitteena rakennuksien perustus- ja alapohjarakenteille. Rakenteita rasittaa myös ulkopuolelta tulevat sade- ja pintavedet sekä sisäpuolelta sisäilman kosteus. Homevaurioita voi syntyä lähes kaikkiin rakennusosiin. Vesikatto, jos vesikatto vuotaa tai vesikaton tuuletus on huono, niin vesikaton rakenteisiin voi syntyä homeongelma. Julkisivurakenteisiin, eli ulkoseiniin, jos ulkoseinät vuotavat vettä sisään, niin kyllä sinne homeongelma tulee. Jos maaperän kosteus pääsee siirtymään perustusrakenteisiin, sinne voi tulla homeongelma. Sitten erityisesti märkätila rakenteessa, jos vesieristeet ovat huonokuntoisia tai sitten kosteus kulkee konvektion tai diffuusion kautta yläpohjan rakenteisiin. Ihmisen terveydelle haitallisten, huonokuntoisten ja korjauskelvottomien kosteus- ja homevaurioisten rakennusten kohtalona on niiden purkaminen. Vanhimmat kohteet on 450-luvulla rakennettuja ja nyt ollaan 2000-luvulla kuitenkin, niin siellä on monenlaista yllätystä. Yhdessä grammassa kostea puuta voi olla miljardi homeitiötä ja niiden näkemiseen tarvitaan mikroskooppia. Kun ihminen huomaa homeen, on se jo miljoona kaupungin kokoinen elinvoimainen yhdyskunta. Ehkä tärkein asia on haju, joka on poikkeava normaalista, raikkaasta, hyvästä sisäilman hajusta. Me tunnistamme sen, kun tulemme tilaan, jossa on kosteus- ja homevaurio. No, ihminen voi periaatteessa haistaa sen homeen siinä rakennuksessa. Ne voi haistaa sen homeen jopa niissä omissa vaatteissaan tai jonkun toisen ihmisen vaatteissa. Se haju voi olla tällainen tyypillinen homeen haju tai se voi olla tämmöinen maakellarimainen haju. Ihmiset, jotka asuvat tai ovat työssä pitempään kosteus- ja homevauriorakennuksessa, eivät tätä hajua enää tunnista. Ja näin ollen asiantuntijoille, jotka tulevat tutkimaan rakennusta, heillä on hyvin nyt tärkeä rooli tässä tutkimuksessa. Kosteusvaurion jäljet on yksi merkki siitä, vakava merkki siitä, että hometta voi esiintyä. Homeet elää kosteusolosuhteissa, joten kosteusvaurio on se elinympäristö, missä ne viihtyy. Näkyvä homekasvusto on semmoista tummaa, pistemäistä jälkeä rakenteissa. Homeet ovat sieniä ja homekasvusto voi tuottaa rakennuksien sisäilmaan homemyrkkyjä, mykotoksiineja. Homemyrkyt ovat yksi hyvin todennäköinen selittävä tekijä homevauriorakennuksessa oleskelevien ihmisten oireille
ja sairauksille. Näyttää siltä, että vie jonkun aikaa ennen kuin oireilu alkaa ja kaikille oireilu ei ala lainkaan. Mutta niille, joille oireita tulee, silmien ja ylähengitysteiden lähinnä nenän ja nielun alueen oireet, ärsytystyyppiset oireet ovat ne, jotka ensimmäisenä ilmaantuvat ja niiden takia tullaan vastaanotolle. Pitempään jatkuessaan alkaa ilmetä yskäärsytysoiretta, joillekin ilmenee myöskin sitten astmaattista hengityksen vinkumista ja voi kehittyä astma. Rakennuksen sisäilmaongelmaan viittaa vahvasti se, että ihmisen oireet loppuvat, kun hän on poissaan rakennuksesta, jossa hän on oireensa saanut. Jos kyseessä on sitten tällä tavalla vakava ongelma, eli se altistuminen sille homeelle on hyvin todennäköistä, ja erityisesti jos ihmiset oireilee, niin silloin tietysti pitää välttää oleskelua siinä kyseisessä tilassa ja rakennuksessa. Rakennuksien korjaushankkeiden yhteydessä on tärkeää tehdä myös rakenteiden kosteus- ja homevauriotutkimukset sekä järjestelmien kuntotutkimukset. Talo tai rakennuksen tarkastus perustuu hyvin usein siihen, että joku kiinteistössä oleskelija, asukas tai työntekijä on alkanut oireilemaan, tai rakennuksessa esiintyy materiaalivaurioita, tai rakennuksessa tehdään tämmöinen pitkän tähtäimen kuntotutkimus, tai sitten kiinteistö vaihtaa omistajaa, jolloin omistaja ja myyjä haluavat tehdä tarkastuksen, missä kunnossa rakennus on. Kun ollaan alkamassa tekemään vanhaan talon remonttia, voi olla, että taloon tehdään sitten kuntotarkastus, mikä onkin hyvä asia selvittää olemassa olevien rakenteiden kunto ennen remontointia. Ennen tarkastaminen lähtee siitä, että tutustutaan rakennuksen historiaan, tutustutaan rakennuksen piirustuksiin, tutustutaan riskirakenteisiin ja sen jälkeen kun ollaan piirustuksiin ja asiakirjoista saatu riittävä tieto, mennään paikan päälle ja tehdään tarvittavat kenttätutkimukset. Tarkastetaan salaojat, jos semmoisia on, niin salaojakaivoista käsiin, sadevesien ohjaukset, maanpintojen kallistukset, ikkunat, ulko-ovet, vesikatto, yläpohjatilat, mahdolliset alapohjatilat, jos on römmittätilanne alapohjan ratkaisu kysymyksessä. Sen jälkeen tarkastetaan sisätilat ohjeistuksen mukaan. Ja olennaisimpana asiana sisätiloissa tietysti on märkätilojen tarkastus. Ja tietysti rinneratkaisussa ja tämmöisessä niin maanalaiset tilat, maanvastaiset seinärakenteet ja maanvastaiset lattiat siellä. Tehdään kosteusmittauksia, tehdään tarvittaessa rakenneavauksia, jonka jälkeen voidaan ottaa materiaalinäytteitä tai ilmanäytteitä kohteesta. Ja sen lisäksi on syytä tutkia talotekniikka, erityisesti ilmanvaihdon toimivuus, rakennuksessa mahdollisesti olevat ilmavuotoreitit. Sisäilmamittauksilla on hirveän vaikea todentaa sitä, onko rakennuksen sisäilma terveellinen, koska epäpuhtauslähteitä on hyvin erilaisia ja mittaustarkkuus on kuitenkin huomioitava siten, että mittaushetkellä ja mittausmenetelmillä on omia epävarmuustekijöitä. Tarkemminkin niitä pitäisi tehdä useamman mittauksen sarjana, että niillä saadaan luotettavuutta. Monesti isommissa kiinteistöissä on niin, että siellä sitten tehdään yhden sisäilmamittauksen perusteella hyvinkin pitkälle meneviä johtopäätöksiä, mikä ei välttämättä nyt ole sitten tietysti hyvä asia. Sisäilmamittaus ei kumminkaan kerro muuta kuin vaan sen hetkellisen tilanteen mittaus. Hetkellä pääseekö meillä mikrobeja sisäilmaan? Oikeastaan voisi sanoa niin, että suomalainen kiinteistön omistaja ei oikein hyvin tiedä, missä kunnossa heidän rakennukset on. Eli käytännössä ei tiedetä, onko ne kunnossa vai ei, kun niitä ei ole kunnolla selvitetty. Eli kuntoarvioita ja kuntotutkimuksia on tehty aika vähän. Jos rakennuksen sisäilman kosteustaso on jatkuvasti korkea, syntyy edellytykset homeen muodostumiselle. Rakennuksen ilmanvaihdon yhtenä tarkoituksena on poistaa asumisesta syntyvää kosteusrasitusta. Ilmanvaihdon yksi perustarkoitus on se, että se poistaa kosteutta tilasta.
Tänä päivänä, kun pyritään rakentamaan energiatehokkaasti ja tiiviisti, niin silloin se tarkoittaa sitä, että ilmanvaihdon on oltava riittävää. Jos se on riittämätöntä ja kosteus ei poistu niistä paikoista ja tiloista, missä se on, niin silloin se todella aiheuttaa sitä. Ilmanvaihdon tulee olla hallittua, eli tulo- ja poistoilmanvaihto tulee olla hallitusti järjestetty oikeassa suhteessa. Koneellisella poistoilmanvaihdolla pystytään hallitusti järjestämään ilmanvaihtorakennuksen. Kun koneellisella poistolla viedään kosteista tiloista kostea ilma ulos ja puhtaisiin tiloihin tuodaan puhdasta ulkoilmaa korvausilmana, pystytään jokaisella säällä varmistumaan siitä, että poistoilmanvaihto toimii. Painovoimainen ilmanvaihto ei välttämättä jokaisella kelillä toimi, vaan esimerkiksi lämpimällä ilmalla painovoimainen ilmanvaihto saattaa katketa. Silloin kun normaali tulopoistojärjestelmä on kyseessä, niin kohteen pitää olla aina noin 10% alipaineinen. Ja tämä johtuu siitä, että silloin meillä ei pääse lämmin sisäilma ylipaineisuuden takia vuotamaan rakenteisiin, jotka saattavat aiheuttaa erittäin vakaviakin kosteusongelmia. Tämän takia nykyään olevissa taloissa, joissa on tulopoistojärjestelmä, niin tämä ammattimiehen mittaaminen on oikeastaan ainoa sellainen lopullinen keino, jolla siitä saadaan varmuus. Lyhytaikainen ja tilapäinen korkea kosteus ei yleensä aiheuta homevaurioita, mutta kuiviin oloihin tarkoitetut rakenteet ja materiaalit eivät kaikki kestä pitkäaikaisia tai usein toistuvia kosteusrasituksia. Sisäilman kosteusprosenttihan on silloin hyvä, riippuen puhutaanko kesä- vai talviajasta. Talviaikanahan kosteusprosentti on pienempi kuin kesäaikana. Mutta jos kosteusprosentti on kesäaikana 40 ja 60 välillä, tilanne on hyvä, ja talviaikana 20 ja 40 välillä, niin silloin tilanne on hyvä. Uudis- ja korjausrakentamisessa voidaan toteuttaa rakennustyömaan kosteus-, lämpötila- ja paineero-olosuhteiden seuranta ja valvonta. Tulevaisuudessa olisi syytä myös keskittyä siihen, että rakennuksen nimenomaan työmaan olosuhteiden valvontaan kiinnitettäisiin entistä enemmän huomiota, jotta tämmöisiä kosteus- ja homevaurio- tai muita sisäilman epäpuhtauslähteitä rakenteisiin ei rakentamisaikana synny, jolloin teemme puhtaampia rakennuksia ja rakentamisen laatu paranee. Rakennuksien kosteus- ja homeongelmat ovat maailmanlaajuinen ilmiö. Suomessa lähes 1 000 000 ihmistä altistuu päivittäin kosteus- ja homevaurioille kodeissa, työpaikoilla tai muissa julkisissa rakennuksissa. No, suunnitteluvirheet meillä eniten tapahtuu sitä, että ei ole suunniteltu ollenkaan. Eli suunnittelun puute. Meiltä puuttuu vanhemmista rakennuksista varsinkin tämmöisiä yksityiskohtaisia suunnitelmia, esimerkiksi pesuhuoneiden vesieristyksistä, kellareiden seinien vesieristyksistä, tuuletuksen järjestämisestä rossipohjaan tai yläpohjaan. Ei ole suunniteltu ollenkaan. Ja silloin se on jäänyt sen työntekijän tehtäväksi pohtia, että miten tämä asia hoidetaan. Ja jos ei ammattitaito ole sitten siinä riittänyt, niin sitten se on jäänyt hoitamatta kokonaan. Toinen on kiire. Sillä kiireellä pilataan näitä hommia. Eli pitää olla maltti kädessä ja huolehtia siitä, että rakenteet on kuivia ennen kuin ne pannaan umpeen. Uudis- ja korjausrakentamisessa on erityisen tärkeää sää suojata rakennuskohde ja rakennusmateriaalit kastumiselta. No kyllähän näissä on tietenkin ongelma tulee sitten rakennuksen valmistuttua jo. Jos me asennetaan märkää tavaraa, niin kyllähän meillä on sitten näitä homeja ja muitakin ongelmia mahdollisesti syntymässä. Elikkä erittäin tärkeätähän on, että silloin kun rakennetaan, niin rakennetaan kuivissa olosuhteissa, säältä suojassa ja kuivista materiaaleista. Toki puutavarahan on semmoinen, että puutavarahan kuivuu. Jos se sattuu kastumaan, niin puutavara kuitenkin on hydroskooppista, eli se kuivuu kyllä, mutta ennen kuin niitä rakenteita pannaan umpeen, niin huolehditaan siitä, että se tavara on kuivaa.
Sääsuojaus, siis tässä varastointivaiheessahan täytyy olla totta kai hyvät muovit päällä ja pressut päällä. Ja varastoinnin yhteydessä täytyy myös huomata tämä maakosteus. Eli jos puutavaraa säilytetään pitempiä aikoja, niin minun mielestä vähintään 30 senttiä pitää olla maasta ylhäällä. Rakennusten kosteusvaurioiden syynä voi olla suunnittelu- ja rakennustyössä tehdyt virheet tai puutteellinen rakennuksen sadevesi- ja salaojajärjestelmä. Salaojajärjestelmähän pitää sen talon perustuksen kuivana. Ja sitten sadevesijärjestelmän tehtävä on sitten viedä talon tai rakennuksen luota nämä ylimääräiset vedet pois. Eli se on hyvin tärkeä asia ja pitää sen perustuksen kuivana. Sanotaankin, että terveellä talolla on kuivat jalat. No yksi ehkä sellainen perusasia on, että ne sadevedet ja salaojavedet pidetään niin kuin erillään. Ja sitten jos ne yhdistetään, niin yhdistetään vasta sitten sellaisessa pihakaivossa, jossa on pallopadotusventtiili. Sitten myös esimerkiksi rännikaivojen sijoittaminen ja suuntaaminen sillä tavalla, että ei tule roiskeita sinne sokkeliin. Oleellista on myös se, että mihin se sadevedet johdetaan siellä tontilla, että meneekö ne kunnan tai kaupungin viemäriin, onko siellä imeytystontilla vai purkuavoojaan, ja se purkupaikan toimivuus on erittäin tärkeä asia. Tämän yli 40 vuotta vanhan rakennuksen puurakenteissa ei paljastunut kosteus- ja homevaurioita. Tiiliverhouksen takana olevissa tuulensuojalevyissä oli merkkejä kosteudesta, mutta lämmön eristeet ovat pysyneet 40 vuoden ajan kuivina ja lähes uuden veroisina. No, siinä on kaksi oikeastaan sellaista tärkeää asiaa. Eli ensinnäkin isovermineraalivillassa on niin vähän orgaanista aineista, mitä nämä mikrobit käyttää ravinteena, että sinne yksinkertaisesti on niitä ravinteita niin paljon, että mikrobit vois elää siinä ja kukoistua siinä. Mutta toisaalta sitten myös toinen tärkeä asia on tämä kosteustekninen toimivuus, eli lämmöneristeemme ei ole hygroskooppinen, eli se ei ime ilmasta itseensä kosteutta, ei pysty varastoimaan kosteutta, niin siinä eristeessä ei ole myöskään tätä kosteutta, mitä ne mikrobit tarvii eläkseen. Ja toisaalta kosteustekniseen toimivuuteen liittyy myös se, että jos rakenteeseen pääsee kosteutta, niin meidän eriste on hyvin tätä vesihöyryä läpäisevä, eli se kosteus pääsee myös sieltä kuivumaan nopeasti, jolloin se kosteuden vaikutusaika jäi lyhyeksi. Rakennusten asianmukainen lämmön eristäminen varmistaa terveellistä sisäilmaa ja pienempää energiankulutusta. Onko lämmöneristeen vahvuudella ennaltaehkäisevää merkitystä kosteus- ja homeongelmien syntymisen ehkäisemisessä? Lämmöneristeen paksuudella ei ole käytännössä mitään merkitystä näissä kosteus- ja homeongelmissa. Että on niin monia muita asioita, joissa on kertaluokkaa paljon suurempi vaikutus kuin tällä lämmöneristeen paksuudella. Rakennuksen julkisivulle tulevia kosteuslähteitä ovat muun muassa vesisade, lumi, viistosade ja ulkoilman kosteus. Mikä merkitys on ulkoseinien tuulen suojauksella kosteus- ja homevaurioiden ehkäisyssä? Eli tuulensuojan tehtävänä on estää tuulen pääseminen rakenteeseen, eli tehdä rakenteesta tuulitiivis. Mikäli tuulensuoja on puutteellinen, niin kylmä tuuli voi jäähdyttää näitä rakenteita ja sitä kautta aiheuttaa sinne kylmiä pintoja, joihin kosteus voi kondensoitua. Tästä syystä tuulensuojaus on tehtävä huolellisesti siten, että ilma ei pääse puhaltamaan rakenteisiin. Sitten myös tuulensuojauksella voidaan edelleen parantaa lämpö- ja kosteusteknistä toimivuutta, jos tuulensuojana käytetään tämmöistä lämpöä eristävää tuulensuojamateriaalia, jolloin sitten itse tämä rakenne pääsee paljon lämpimämpään tilaan, kun käytetään lämmöneristettä tämän esimerkiksi puurunkorakenteen ulkopuolella, ja tällä kautta parannetaan sitten kertaheitolla rakenteen kosteusteknistä toimivuutta huomattavasti. Moni rakentaja ihmettelee, että miksi rakennuksen ulkovaipassa lähellä seinän lämmintä puolta tarvitaan höyrysulkua ja mikä merkitys höyrysululla on kosteus- ja homevaurioiden ehkäisyssä.
Höyrysulun päätehtävä on estää sisäilmassa olevan kosteuden pääseminen diffuusiolla, eli vesihöyryn osapaineerojen seurauksena rakenteisiin. Sen lisäksi yleensä tämä höyrynsulku toimii rakenteissa ilmansulkukerroksena. Tarkoittaa siis sitä, että rakenne tulee tehdä tiiviisti siten, että ilma ei pääse vuotamaan rakenteisiin, koska tämä, mikäli rakenteeseen pääsee ilmavuotoja, niin kosteuden kulkeutuminen voi olla selvästi suurempaa kuin pelkästään tämän vesihöyryn osapaineerojen vuoksi. Rakennuksen ilmanvaihtojärjestelmän tulee olla tiivis, sillä ehkäistään kosteusvaurioiden syntyminen rakenteisiin. No, ilmanvaihtokanavat tulee aina lämmöneristää, riippumatta siitä, jääkö ne puhallusvillan sisään tai ei. Mikäli ilmanvaihtokanavien lämmöneristys on puutteellinen, niin ilmanvaihtokanavissa kulkeva kosteus, ilman mukana kulkeva kosteus voi kondensoitua näihin ilmanvaihtokanavien pintoihin ja aiheuttaa sitä kautta kosteuslähteen tänne yläpohjarakenteeseen. Eli ne kanavat tulee aina eristää, riippumatta siitä, onko ne puhallusvillan sisäpuolella vai ulkopuolella. Kosteus- ja homevaurioiden estämiseksi on tärkeää huolehtia rakennuksen alapohjan tuuletuksesta. Eli alapohjaan syntyy kosteutta maaperästä, ilmasta ja sadevesien mukana. ROS-tuuletuspaalulla pystytään järjestämään ilmanvaihto alapohjaan, joka vie sinne kerääntynyttä kosteutta pois. Rakennuksen yläpohjan tuuletus pitää huolta sekä katon että talon rakenteiden kunnosta. Yläpohjan tuuletuksella poistetaan yläpohjan rakenteisiin kertynyttä kosteutta. Kosteutta saattaa kertyä yläpohjaan rakennusaikana ja rakennusajan jälkeen. Ja tämä kosteus saattaa luoda otolliset olosuhteet home- ja mikrobikasvustolle. Ainut luotettava keino saada kosteus pois yläpohjasta on tuulettaa sitä riittävästi. Lämpötilan muutokset voivat aiheuttaa kosteusvaurioita ala- ja yläpohjan rakenteisiin. Talviaikaan alapohjan lämpötila laskee tuuletuksesta johtuen. Ja taas kesäaikaan ulkona oleva kostea ja lämmin ilma siirtyy alapohjaan ja alkaa tiivistymään alapohjan kylmiin rakenteisiin. Hyvin huolellisesti rakennetun ja huolletun pientalon tekninen käyttöikä on arvioiden mukaan jopa yli 50 vuotta. Käyttöikä lyhenee, jos kosteusvaurioita ei korjata. Rakennuksen materiaaleissa on runsaasti ravinteita mikroobien kasvulle. Korjausrakentaminen voi edellyttää jopa talon rakenteiden tai sen ulkovaipan vaihtamisen. Kosteusvauriot rakennuksen ulkoseinissä aiheutuvat pääosin ulkoa seinärakenteeseen tunkeutuneesta vedestä. Homevaurioita esiintyy sekä puu- ja kivitaloissa. Ulkoseinän puuverhous edellyttää tuuletusrakoja, että rakenteeseen joutunut kosteus pääsee poistumaan. Suuret kosteuden ja lämpötilan vaihtelut vaativat rakennusten ulkoverhouksien asianmukaista pintakäsittelyä. Rakenteelliset asiat, esimerkiksi räystäät, vesikaadot, pellitykset, riittävän korkea sokkeli, sadeveden ohjaukset. Nämä on ensisijaisen tärkeitä siinä, kun suojataan sitä puuta siltä kosteudelta. Pintakäsittelyn tarkoitus on suojata sitä puun pintaa säältä, auringolta ja antaa semmoinen hyvännäköinen ja kaunis lopputulos. Maali suojaa myös sitä puuta sadevedeltä, jolloin se puun kosteuseläminen vähenee ja halkeilu vähenee. Mehän suositellaan kuitenkin aina raaka käsittelemätön puu maalattavaksi 3 kertaa. Eli tulee pohjustekäsittely, pohjamaali ja pintamaali. Kuivissa sisätiloissa maalinvalinnalla ei ole merkitystä siihen rakenteen kosteustekniseen toimivuuteen. Rakennusmaalit on aina vesihöyryä läpäiseviä. Maanvastaiset rakenteet pitää veden eristää sellaisissa paikoissa, missä vedenpainetta voi syntyä rakenteen pintaan. Kosteuseristys riittää rakenteisiin, missä vain normaali maakosteus rasittaa rakennetta, eikä vedenpainetilanteita voi syntyä. Pintakäsittely edesauttaa rakennuksen sokkelia pysymään kuivana suojaten suoralta sadevedeltä.
Terveyshaitta syntyy silloin, kun mikrobikasvusto on rakennuksen sisäpinnoilla, pintojen alla tai rakenteiden sisällä, joista on ilmayhteys sisäilmaan. Kasvava home-, hiiva- tai bakteerikasvusto on silmin havaittavaa tai mikrobiologisten analyysien varmentama. Aina pitää selvittää, miksi se rakenne on kostunut ja poistaa se vaurion syy, jotta se vaurio ei toistu. Sen jälkeen ne vaurioituneet materiaalit tulee poistaa ja ne rakenteet tulee puhdistaa siitä irtopölystä muusta ennen kuin asennetaan sitten uusia materiaaleja sinne. Korjausten jälkeen niissä tiloissa ei tietenkään saisi oleskella ja se irtaimisto, mikä siellä on, niin se tulisi joko viedä toisiin tiloihin tai sitten suojata huolellisesti. Ja aina kun korjataan, niin se korjattava alue tulisi eristää muista tiloista, jotta ne mikrobiperäiset ynnä muut epäpuhtaudet eivät leviä muihin tiloihin. Ja kun korjaustyötä tehdään, niin tietysti korjaustyötä tekevien pitää suojata itsensä henkilökohtaisilla suojaimilla, jotta he eivät altistu sen työskentelyn aikana. Lähtökohtaisesti jo silloin, kun ruvetaan korjaamaan kosteushomevaurioita kohteessa, niin ilmanvaihtolaitteistohan pitäisi sulkea kaikki venttiilit tukkia ennen kuin aletaan purkutoimenpiteisiin, koska purkutoimenpiteiden aikana mikrobien pitoisuus kasvaa erittäin paljon siellä kohteessa. Ja ne kyllä sitä myöten joutuvat sitten sinne ilmanvaihtokanaviin, jos niitä ei ole asianmukaisesti suojattu. Rakennusten sisätilojen homevaurioiden korjaustoimenpiteenä joudutaan usein harkitsemaan rakenteiden pesua ja desinfiointia. Jos jostain syystä on päädytty käyttämään desinfioivia aineita, esimerkiksi täydentämään normaalia homekorjausta, niin silloin sellaiset aineet, joista aiheutuu vähiten haittaa asukkaalle jälkeenpäin, niin ovat sen tyyppisiä aineita, jotka reagoivat nopeasti ja hajoavat nopeasti, eivätkä jätä jäämiä. Tällaisia ovat esimerkiksi vetyperoksidi ja eräät muut hapettavat aineet. Ylipäätään desinfiointiaineita ei suositella käytettäväksi sisätiloissa, kuten asunnoissa, päiväkodeissa tai kouluissa, koska ne itsessään voivat aiheuttaa ärsytysoireita. Ne korjaukset ja korjausten jälkeinen siivous tulisi aina tehdä niin hyvin, että tämmöisiä desinfiointikäsittelyjä ei tarvita. Ja ylipäätään tämmöinen varmuuden vuoksi desinfiointia sitä ei suositella. Rautakaupan ja muiden rakennusmateriaalien välittäjien myyntihenkilöstöllä on merkittävä asiantuntijarooli eri rakennusmateriaalien ja niitä koskevan tiedon välittämisessä rakentajille. No meillähän on velvollisuus selvittää lähtökohdat asiakkaan tarvitsemalle materiaalille, eli mihin sitä materiaalia käytetään, minkälaiset olosuhteet siellä on. Lisäksihan meitä koulutetaan jatkuvasti, rakennusmääräykset uusiutuu, tiukentuu koko ajan, materiaalit uusiutuu ja asiakkaalle sitä kautta välittyy sitten oikea tieto. Pysyvään asumiseen ja työskentelyyn tarkoitettujen rakennuksien omistajien ja käyttäjien on tärkeää tietää rakennuksen ja sen rakennusosien kunnossapidosta sekä hoidosta ja huollosta. Huollon laiminlyönti lisää kosteus- ja homevaurioiden syntymisen riskiä. Rakennushan on ihmisen tekemä laite, jonka käyttöikä on rajallinen. Se on täynnä kuluvia ja vanhenevia osia. Ja nämä osat pitäisi vaihtaa säännöllisin väliajoin. Vaihtoaika on tuommoinen 30-50 vuotta. Meillä on siis paljon taloja, joista on sitten kaikki osat jo vaihtaa. Tai lähes kaikki. Ja nyt näiden oikea-aikainen vaihto on tärkeää, mutta myöskin nämä monet näistä rakennusosista vaativat jatkuvaa huoltoa. Katot vaativat esimerkiksi maalausta, peltikatot vaativat maalausta, ruosteedestoa. Julkisivurakenteet tarvitsevat maalausta, etteivät ne lähde lahoamaan tai vuotamaan sisään. Vesijohdot tarvitsee tarkastaa ja vaihtaa ajoissa. Ilmanvaihtolaitteistot pitää huoltaa ja puhdistaa, ettei niiden kautta tule epäpuhtauksia sisään. Rakennuksessa on monia riskialueita, mihin pitää kiinnittää huomiota. Jos aloitetaan ylhäältä päin, niin ensinnäkin vesikatto. Vesikaton pitää pitää vettä. Hyvin yksinkertainen asia.
käy joka syksyllä sateiden aikaa siellä vesikaton alla tarkastamassa, että se ei vuoda mistään. Sitten kun tullaan niin kuin julkisivurakenteisiin, niin usein vuotokohtia ovat ikkunan pielet. Tarkasta ikkunan pielet, että sadevesi ei pääse sieltä ikkunalistoista eikä pellityksestä läpi rakenteen sisään. Sitten kun tullaan perustusrakenteisiin, perustusrakenteita suojaa sadevesijärjestelmät, eli syöksytorvien alla pitää olla se kaivo tai kouru, mikä vie vedet pitkälle talon läheltä pois. Tärkeää on se, että tehdään niistä salaoja kaivosta tarkastuksia sinne järjestelmään, ja jos siellä on jotain epätavallista esimerkiksi vedenpinnan korkeuksista, niin sitten reagoidaan niihin. Esimerkiksi kerran vuodessa talven jälkeen tarkastus olisi hyvä tehdä. Sitten nämä rännikaivot, jotka on syöksytorvien alla, niin niistä poistaa lehdet ja roskat, kuten myös tietysti näistä vesikouruista, ränneistä. Pesuhuoneesta pitää tarkastaa ehdottomasti ne silikoonisaumaukset. Voidaan tarkastaa esimerkiksi niin, että otetaan tavallinen veitsi, tavallinen ruokailuveitsi, ja sillä kokeillaan varovasti, että onko se silikoonisauma vielä siinä laatassa kiinni. Yleensä se on irti sieltä nimenomaan sitä suihkunurkkauksesta, missä se saa eniten kosteusrasitusta. Tarvittaessa maalipintoja kannattaa pestä, eli silloin kun maalipinta on vielä hyvässä kunnossa, mutta siinä on likaa, pölyä, ehkä vähän alkavaa homepilkkua. Sitten taas kun lähdetään huoltomaalaamaan, eli vanha maali on jo niin huonossa kunnossa, että tarvitaan uutta maalia, niin silloin aina homeinen pinta pestään tämmöisellä ulkokäyttöön tarkoitetulla desinfioivalla pesuaineella. Niin silloin ehkäistään se, että sen uuden maalipinnan alle ei jää mitään eläviä kasvustoja. Talojen omistajien pitäisi nyt opetella tuntemaan talonsa, opetella ennakoimaan näiden kohta vaurioituvien laitteiden ja rakennusmateriaalien niin kuin ikä ja koska ne pitää korjata. Eli viesti olisi niin kuin se, että korjaa ennen kyyneleitä. Että kohta se hajoo, kuitenkin korjaa se vähän ennen kuin se hajoo. Rakennuksen lämpö-, vesi- ja ilmanvaihtojärjestelmät voivat myös vaikuttaa monella tavalla rakenteiden kosteusvaurioitumiseen. Syynä voivat olla myös erilaiset vesi-, viemäri- tai lämpöputkien vuodot, virheellisen asennustyön tai materiaalien vaurioitumisen tai vanhenemisen seurauksena. Periaatteessa kaikki järjestelmät voivat aiheuttaa kosteus- ja homevaurioita, ja jos niitä ei huoleta oikein. Itse järjestelmä silloin oikein toteutettuna niin ei aiheuta ongelmia, koska tässä on tärkeää, että tällainen huoltojärjestelmä kokonaisuudessa ja osaaminen asioiden elinkaarestaan on kaikilla selvillä. Talon läpivientien ja vesikaton aluskatteen tulee olla vesitiiviitä. Erityisen tärkeää on kiinnittää huomiota märkätilojen, eli saunan ja kylpyhuoneen kosteuden kestävyyteen, koska niissä lasketaan runsaasti vettä. Rakennuksen kylmä ja lämmin vesi verkossa on paineen alainen vesi. Putkivuoron seurauksena vettä vuotaa sisälle rakennuksen rakenteisiin ja seuraukset voivat olla katastrofaaliset. Pientalo työmaalla tuuli ja sade voivat pilata koko talon sisäilman. Vettä saattaa tunkeutua ja jäädä rakenteisiin ja rakennustarvikkeisiin, jos sääsuojaus laiminlyödään. Kaikki talon rakenteet on kuivattava ennen niiden päällystämistä. Erityisesti lattioiden betonivalujen kuivumiseen tulee varata aikaa useita viikkoja. Talviaikaa sataneet lumet tulee läjittää 3 metrin etäisyydelle rakennuksesta. Rakennuksen sisätiloissa tai sen rakenteissa olevaan homeeseen on syytä suhtautua vakavasti. Ihmiseltä voi mennä sekä terveys että omaisuus. Kosteus- ja homevaurioiden ehkäisy ja nopea korjaaminen vähentää terveysriskejä ja on järkevää omaisuuden hoitoa. Oma huoleni on lapset ja nuoret. Minusta meidän veronmaksajien tulee ja asiantuntijoiden tulee tehdä kaikkemme,
jotta päiväkodit ja koulut saadaan kuntoon. Rakennukset pitää alusta asti suunnitella hyvin siten, että suunnitteluun kiinnitetään huomioon. Eri suunnittelijat toimii yhteistyössä. Ja kun on saatu suunnitelmat tehtyä, niin pitää valita oikeat materiaalit ja pitää toteuttaa rakennus huolellisesti. Ja sitten pitää myös valvoa, että tämä toteutus tehdään oikeaoppisesti ja suunnitelmien mukaisesti. Meillähän ei olisi näitä sisäilmaongelmia, terveyshaittoja näin paljon, jos kiinteistön omistajat olisivat kiinnostuneita rakennustensa kunnosta, ylläpitäisi niitä rakennuksia niin ja hoitaisi tämän rakennusten kunnossapitovelvollisuuden kunnolla. Uusittaisiin niitä asioita, mitkä ovat rikki tai menossa rikki, eikä koskettaisi niihin, mitkä ovat ehjiä. Koko systeemi toimii nyt niin, että me korjataan ehjää ja jätetään rikkinäinen korjaamatta.